Access Consciousnessissa ei muutoin käytetä mantroja ollenkaan ja ne ei kuulu siihen millään tavalla, mutta sieltä löytyy yksi sellainen mantra, jonka oppii jo Access Bars-koulutuksessa ja se on sellainen kuin kaikki elämä tulee luokseni helppoudella, ilolla ja loistolla. Ja se on sellainen, mitä sä voit alkaa toistaa elämässäsi ehkä aamulla ja illalla 10 kertaa tai mikä onkaan sulle sellainen hauska määrä tai hauska ajankohta. Mä itse tykkään ottaa sen osaksi mun NS-iltarutiinia, että kun laitan pään tyynyyn, niin sitten mä aina sanon, kaikki elämä tulee luokseni helppoudella, ilolla ja loistolla. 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 Noin 10 kertaa, en mä niitä koskaan laske, kuinka monta kertaa mä sitä sanon, mutta siitä on alkanut itsekin huomaamaan, kuinka myöskin ne asiat, mitkä tavallaan on vaikeita ja ehkä välillä rankkojakin, niin niissä silti samalla se pohjavire on helppous, ilo ja loisto. Oot sä valmis elää sellaista elämää, jossa ihan kaikki asiat tulis helppoudella, ilolla ja loistolla? Jos se kiinnostaa sua, niin oot lämpimästi tervetullut mukaan Access Bars-koulutukseen, jossa opit kaikenlaisia muitakin työkaluja, mitkä tekee sun elämästä helppoutta, iloa ja loistoa.